Elintarvikkeissa laatu syntyy aina pohjimmiltaan hyvistä raaka-aineista. Suomen luonto tarjoaa mahtavia raaka-aineita ja nämä haluamme valjastaa virkistävään muotoon. Mielestämme kuluttajan on aidosti tiedettävä, mitä tuote sisältää. Me arvostetaan kotimaisia ja lähellä tuotettuja raaka-aineita ja tuotteemme valmistetaan käsityönä. Valitsemme yhteistyökumppanimme niin, että voimme varmistua tuotteidemme ensiluokkaisuudesta. Soda Co. Helsingin tuotteet on aina lupaus laadusta. Me halutaan nähdä ihmisten saavan raikkaita makunautintoja tuotteistamme ja tätä kohti työskentelemme päivittäin.